Saatana, taas se kokoomus ja Jyrki Katainen siellä juhlii niin saatanasti, että menis nyt helvettiin. Mä en oikein ymmärrä sitä tyyppiä, kun se ei osaa yhtään mitään, että nyt meinaako tää tunnelma, rupeeko ihan viduttaa tää aamu nyt. Äsken oli niin mahtava aamu, ihan ok aamu, mutta heti alkaa viduttaa, kun näkee sen naaman ja ne juhlii taas, että joo me voitettiin ja me oltiin iso puolue, ihmiset äänestää. Millainen aamu on ollut? Väsyttää ihan saatanasti. Ette kuvittele kuinka väsyttää. Malauta. Tai kyllä väsyttää. Oliko aamu palaa? Oikein loistavaa sapuskaa. Chicken Hawaii chicken kana pizza. Alright, mennään sitten asiaan. Ensinnäkin, mitä vittua? Lopeta sinäkin CS:n ja ES:n juominen ja rupea pyöräilee. Tiedät kuinka hyvää se tekee. Ei tule pukamia perseeseen. Ja sinun läskit saa kyytiä. Mitä vittua? Siis miten edes kehtaa? Ei ketään kiinnosta. Nyt mä raivoan. Nyt mä olen vihanen. Mitä saatana?